No niin, ollaan Helsingin Thai Boxing Clubilla ja MM-kisaajat Riina Sipovaara miinus 57 kiloa ja Satu Mykkänen miinus 45 kiloa. Ja teillä on huomenna lähtö MM-kisoihin Meksikoon ja sitten 10. päivä alkaa kisat, niin miten nämä kisoissa nämä päivät ennen kilpailuja, niin kisapaikalla, niin miten ne menee, miten vietetään? No ensinnäkin se on se 8 tuntia jäljessä se aika, niin aika ja toipuminen on varmaan se pitkä lento. Niin. Alut varmaan vähän löheilyy. Totutellaan siihen kuumuuteen. Vähän kevyttä ja käy varmistella. Se on aika shokki. Oletteko te ottanut selvää, onko siellä minkälaiset treenifasiliteetit paikan päällä? Että hieno hotelli on jotenkin siellä Lahdessa liikkuvassa, etteikö he siellä ole ihan isoja. Se me katsottiin jotenkin hotellissa, kuinka se oli löytynyt, jos pääsee sisään. Joo. Mites nyt kun kisoihin on valmistaudut tässä useampi kuukausi, niin onko näihin kisoihin valmistautuessa ne ollut jotain erityistä, mikä on harjoittelussa otettu huomioon? Joo, joo. Teillä molemmilla on siellä niin kuin sarjassa, teillä on useampi reissu takana, eli siellä on tutut tytöt vastassa, niin onko niin kuin vastustajia silmällä pitäen niin kuin jotain, kehitetty jotain uutta tai luotu jotain uusia taktisia kuvioita? No, melkein pääsääntöisesti ainakin tietää, että sieltä tullaan lyöntivoistoisesti niin päälle, niin ryminällä päälle. Niin, siihen käytetään vastaan. Te potkitte vastaan, eikö niin? Potkitaan vastaan ja liikutaan. Ihan klassisteja mukaan. Ei pitää tulla ihan sinne. Toki on se kaikki haimaat ja näin. No mistä ennakkoon tulee kovimmat vastustajat? Mistä maista? Hyvä. Ja kuulumisia varmaan päivitätte tuonne someen, että ainakin Helsingin Thai Boxing Clubin Instagramista ja Riina omasta Instasta voi seurailla sitten, että miten kisat menee. Ja ei mitään muuta kuin tsemppiä vaan kisoihin.